No moikka! Tässä Miika, PS4 Soro 95. Nyt kerron Jukurit KK playoffi ottelun ensimmäisen ottelun lopputuloksen. No, KK vie tänään ensimmäisen pisteen eli 1-0. On nyt KK-sarja johdossa tällä hetkellä meidän tätä playoff-sarjaa, että no, ensimmäinen maali. Muistaakseni se oli, en muista kuka teki, mutta kuitenkin niin. Sitten Aleksi Ainali 2-1. Hui. 2-1. Ja viimeisen niitin tekee sitten Ainali tai joku niistä tekee 3-1, niin siinähän se meidän ainokaisen maalintekijä on Viborg Satranski. Et ei siinä sinänsä, et no, tästä illasta ei jäänyt muuta kuin karvas karkki, niin sanotusti. Jäi huono maku, mutta no, huomenna sitten Kouvolasta haetaan se tasoittava pisteet. Ei mitään hätää. Joo. Mutta kiitos KK:n kannattajat ja kiitos tästä illasta ja kiitos kun kävitte. Ja ei muuta kuin turvallista kotimatkaa ja me näemme huomenna sitten Kouvolassa, että joo, mutta tässä oli kaikki tältä erää, niin ei muuta kuin rauhallista ja hyvää illanjatkoa ja tilatkaa mun kanavani ja painakaa tykkäysnappia, jos piditte. Niin kommentoikaa tämän illan pelistä. Jos jotain kysymyksiä herää, niin voin vastata teille sitten. Mutta se olisi seuraavan kertaan morjens ja pitäkää huolta itsestänne.